syksyä lähtenyt. Minä valkoisin on lisätä vaikutus, mitä joku on luonnossa. Kaksi Ahonen nappaa kärkipaikan välttämään, että Vanha yrittäjä Hyvinkäältä, seuraa päättäminen urheilalaisella kiinni. Oho, ei vielä koko.
Thank you.
Koronen näkee siitä hyvin. 22-numerolla seuraa Hurskainen kakkospaikalle. Kattelut tulee nousee retkien kakkospaikalle Hurskainen. Karhunen auto puuttuu.
on kokonaan ihan sekaisin kärkipaikalla. Nyt jarrutellaan, mitä tapahtuu. Nyt ollaan tarkkana kuin porkkana. Kokonen on vielä ihan ensimmäisiä kirjoittoa jarrutella. Kaarela 39, Liimatainen 20 vaatetuksella on taas eräpolku. Thank you.
Oh,
kauan aikaa, kun se vaan siellä pysyy. Come on, please.